Tervetuloa taas pitkästä aikaa. Tässä on pieniä taukoja näissä studioiden kanssa, kun on ollut vähän muita työkiireitä, mutta nyt olisi tarkoitus tämän kevään aikana tehdä pieni Ukrainan studio Kimara. Ja ajattelin aloittaa sillä, että kerrataan nyt tätä lyhyesti, mitä tässä on tapahtunut vähän, väh yli kahden vuoden aikana tässä Venäjän hyökkäyksessä. Sen jälkeen seuraavassa Ukrainan studiossa ajattelin vähän käydä tarkemmin rintamatapahtumia ja mitä on odottavissa tälle vuodelle kolmannessa katsoo hieman, että miten tämä voima on kasvamassa molemmilla osapuolilla ja sitten neljännessä katsoo, että mitä rintamatilanne, miltä rintamatilanne näyttää tässä noin vähän yli kuukauden kuluttua. aloitetaan sillä, että mitä on taas tapahtunut vuosina 2023. Ja voisi sanoa, että tuo viime, ää, vuosi 2022 niin oli ehkä vähän niin kuin maasodankäynti vuosi, koska rintamalinjat liikkuu hyvin paljon. Eli Ukraina, Venäjä aloitti operatioissa sillä, että se keskitti neljän voimaryhmän, neljän sotilaspiirin johdosta tänne Ukrainan rajoille, lähes 200 000 sotilasta, mittava määrä kalustoa. Ja, ja, selkeästi oletettiin, että Ukraina ei taistele, vaan kysymyksessä, olisi tärkein asutuskeskusten nopea haltuunotto ja selkeä maan miehittäminen, koska mitään, mitään vakavampaa vastarintaa ei, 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 kohdattaisi. Mutta niin kuin sodassa yleensä, niin sillä vastapuolellakin on sanassa sanottavana ja Venäjän suunnitelma ei oikein mennyt niin kuin oli, oli tarkoitus. Eli Venäjä lähti hyökkäämään, Kiova oli tietenkin tärkein, tärkein kohde, hyökättiin kolmesta suunnasta. Sillä lisäksi pyrittiin tuolla Harkomaan suunnassa ja täältä etelästä kaksipuoliseen saarustukseen, niin että täällä Donbassissa olleet ukrainalaiset joukot, siellä oli Ukrainan operatiivisista joukoista kuitenkin tärkeimmät ja parhaimmat prikaatit siellä Donbassin rintamalla, ne saataisiin pussiin, selkeen eteläinen rantamaa haltuun Odessaan myöten ja sitten loppumaan miehitys. Mutta kaikissa suunnissa venäläiset voimaryhmät oli kuitenkin selkeästi alimitotettuja. siihen näin, että jos, jos edessä, että jos, jos kohdattaisin tiukempaa vastarintaa, ja niinhän se sitten kävi, että, kävi, että taistelemaan, ja, ja, tärkeimmässä suunnissa niin, niin hyökkäyskirjat eivät edenneet. Harkova ei pystytty saartamaan, eikä Harkovaan ei on ohitse päästy. Täällä etelässä ei päästy saboritsaan asti, tai ei päästy tuonne Dimbroon asti, pysähtyi Saboritsan eteläpuolelle, ei tullut mitään kaksipuolista saarustusta, varsinkin kun tuolta Luhansiskaan ei päästy eteenpäin. Etelässä saatiin tämä etelän rantamaa haltuun, mutta kun Hersonista lähdettiin hyökkään kohti Odessaan, niin hyökkäys pysähtyi ennen Mykolaivin kaupunkia. Pohjoisessa päästiin kyllä Kiovan portteille, mutta Kiova ei pysty saartamaan, niin sa saartamaan, ja ei pystytty niitä hallituskortteleita ottamaan haltuun. Ja tämä mahdollisti sen, että Ukraina pystyi sitten siirtämään joukkojaan täällä taistelualueella vaihtamaan painopistettä ja keskittymään voimaa sinne, missä se tarvittiin. Silloin 22 maaliskuun lopussa tilanne oli suurin piirtein tällainen, eli nämä on, milloin Venäjällä oli suurimmat alueet hallussa, eli pohjoisessa oltiin tosiaan Kievan porteilla koillinen, koillinen Ukrainan hallussa, pois lukien asuskeskukset, mitä Ukraina piti, piti hallussaan. Ja tässähän kävi niin, että, että äh, Ukraina kykeni katkaa, katkumaan venäläisten huoltoyhteydet ja Venäjä oli pakko vetäytyä tuolta Poisesta huhtikuun alussa. Selkeen Venäjä aloitti oman vastahyökkäyksessä, uuden hyökkäyksen Donbassissa, Donbassin valtaamiseksi Lysinskin suunnassa. Siellä hyökättiin kolme kuukautta. heinäkuussa saatiin tämä pussi haltuun, Ukraina lähti oman vastahyökkäykseen sitten syksyllä, syyskuussa tuolla, tuolla Kupiaskin suunnassa ja pystyi, tai pystyi valtaamaan tätä Kupianskin ja Harkovan itäpuolelta noin 12 000 alueen takaisin itselleen jota seurasi sitten toinen operaatio täällä Hersonin suunnassa. Katkottiin Dieprin yli menevät, menevät, sillat ja pakotettiin venäläiset vetäytymään tuolta äh, Dieprin poispuolelta äh, joen eteläpuolelle. Eli rintamalinnat siirtyi, siirtyi hyvinkin paljon ja loppuvuodesta tilanne oli tämä, eli pohjoinen oli, Pohjoen oli vapautettu. Rintamalinnat meni Dieprin ja pitkin, pitkin tota, äh, ja tuolla Donbassissa. Eli suuria, suuria liikkeitä tuolla maarintamalla. No vaikka Venäjä joutui vetäytymään, suunnasta. He kuitenkin lähtivät heti aktiivisesti vastahyökkäyksiin tuolla Bahmutin suunnassa Wagnerin joukkojen turvin, koska Venäjän asevoimat oli käsinyt mittavia tappioita ja heidän syyskuussa aloittamansa liikekallepanoja vielä tuottanut nopeasti joukkoja. Niin, niin Wagneri otti aloitteen haltuun siellä Bahmutissa, rupesi elokuussa sieltä hyökkäämään, hyökkäämään ja hyökkäys kesti kaiken kaikkiaan yhdeksän kuukautta ennen kuin se kaupunki saatiin vallattua. No, jos 22 oli maasodankäynnin vuosi, niin voi sanoa, että vuosi 23 oli merisodankäynnin vuosi. siinä mielessä, että, että, maarintamalla viime vuonna niin tapahtui kyllä paljon. Eli, eli Venäjä hyökkäsi talven ylitte siellä, siellä Bahmutissa, saivat sen tosiaan toukokuussa vallattua. Wagner menetti Rikotsinin omien sanojen mukaan ainakin 2000 kaatuneena, melkein saman verran haavoittuneena, eli mit, mittavat tappiot. Ukraina aloitti viime, heinä, viime heinäkuussa oman vasta täällä Saboritsassa, johon oli ladattu paljon odotuksia, ää, mutta se ei kuitenkaan johtanut menestykseen, vaan lokakuuhun mennessä oli selvää, että, että, hyökkäys oli epäonnistunut ja siellä oli, olti päästy vain noin 6-10 km syvyyteen, syvyyteen, eikä ollut päästy niistä ää, Venäjästä rakentamista puolustuslinjoista läpi, läpi, Eli Venäjä oli jo syksyllä 22. todennut, että, että, hyökkäys on pysähtynyt ja rakentanut tänne mittavat linnotteet, joihin, joihin, joihin tukeutuen se pystyy pysäyttämään ukrainaisten hyökkäyksen. Silloin kun Ukraina lähti hyökkäämään viime vuoden heinäkuussa täällä, niin Venäjä aloitti omat hyökkäykset Tupianskissa, Avdivkan suunnassa ja jatkoisella Bahmutin suunnassa, eli pyrki sitomaan ukrainaisia joukkoja tuonne Donbassin rintamalla niin, että niitä ei voitu syöttää tänne Saporissan rintamalle, missä Ukraina oli päähyökkäys käynnissä. Kaiken kaikkiaan imuuden aikana, niin maarintamalla taisteltiin mittavasti. Molemmat puolet kärsivät suuria tappioita, mutta rintama ei liikkunut juuri mihinkään. Molemmat pystyivät valtamaan jonkin verran alueita. Venäjä itse asiassa vähän enemmän kuin Ukraina, mutta mitään merkittäviä muutoksia ei maarintamalla tuolloin tapahtunut. Sen sijaan meririntamalla tapahtui paljonkin. Eli kun Venäjä aloitti hyökkäyksessä 22, niin se aloitti Merisaaron ja, ja uhkasi ää, meni, Ukrainan, rannikkoa, pyrki sitomaan ukrainalaisia joukkoja uhkaamalla sitä, sitä, merikoukkauksella ja pyrki saamaan ilmaharjoiden alueelle. Viime syksynä, syksyllä 22, kun katsoo tilannetta, niin ukrainalaiset oli valtamaan paltaamaan Kärmessaaren takas, minkä venäläiset oli vallannut heti siinä hyökkäyksen alussa. He olivat kyenneet tupottamaan Venäjän mustameren laivaston lippulaivan, Ristinen Moskovan, joka tahtoi sanoa sitä, että Venäjä menetti ilmaharjoiden tuolla läntisellä, läntisellä Mustalla, Mustalla, merellä, mutta muuten se pystyy jatkamaan merisaartoa ja, ja tuota, äh, aiheuttamaan Ukrainalle, merkittäviä haasteita tuolla Mustalla merellä. Mutta tämä tilanne lähti muuttumaan viime vuoden äh, toukokuussa. Ukraina aloitti omat operaatiot, se oli saanut lännestä Iso-Britanniasta Storm Shadow ja niillä iskettiin muun muassa Sevastopoliin, Telakalle, Kuivatelakalla äh, sukellusvene ja mainostalous tuhattiin ohjusiskuilla iskettiin Mustanmeren laivaston esikuntaan juuri silloin, kun sillä oli ylemmän kokous ja otettiin mittavia upsiritappioita. Ja sitten iskettiin näillä kaukohettuvilla aluksilla, miettimättömillä aluksilla, niin iskettiin tuolla merellä olevia venäläisiä laivoja vastaan onnistuen upottamaan useita. Lopputulema oli se, että kun katsoi tilannetta viime syksynä, niin Venäjä oli joutunut vetämään merivoimansa pois tuolta länsiltä Mustalmereltä. Ukraina kykeni, kykeni ottamaan, miehittämään tällä tuolla länsisellä Mustalamerilla olleet, porauslautat, joita venäläiset olivat käyttäneet sensorialustoina. Ne ukrainaiset pystyi ottaa nekin haltuun, jolloin Venäjä menetti silmänsä tuolla Mustalamerellä niin sanotusti. Ja käytännössä menettivät merenherruutensa ja Ukraina pystyi rikkomaan sen merisaaron ja pystyi aloittamaan, aloittamaan kauppameriliikenteen taas äh, tuota Odessasta etelään. Venäjän Mustameren laivasto käytännössä niin, niin, ei enää uskalla toimia tuolla Krimin länsipuolella, ja koska tuonne Sevastopolikin on tasaisesti isketty, niin se ei pysty edes kunnolla tukeutumaan sinne, vaan sitä parhaita alusyksiköitä, arvokkaampia alusyksiköitä on siirretty Mustameren itäosiin sinne Georgialta riistetylle ja vallatulle Abhaasien maakunnassa. Heillä on laivastotukikohta, mihin sitä tukeutumista on siirretty. Ja, ja heidän toimintavapautensa tulla krimin ympäristössä on rajoitettu ukrainaisten jatkuvien iskujen takia. Katsoo tuota Venäjän Mustameren laivaston kalustoa, joka näkyy tässä kuvassa punaisella on aluksia, jotka on upotettu tai vaurioitunut korjauskelvottomiksi. Ää, keltaisella on sellaisia aluksia, joihin on isketty ja aiheutettu vaurioita, mutta on todennäköisesti korjattavissa. Niin näistä tappioista Venäjän Mustamerin laivasto on menettänyt lähes puolet maihinosukyvystään ja suurimmista pinta niin lähes kolmannes on, on tuhoutunut tai vaurioitunut. Ja näistä tappioista, nämä rinkuloidut tappiot on tapahtunut viime toukokuusta helmikuun loppuun asti, eli, eli, eli siinä, siinä noin yhdeksän kuukauden aikana niin on pääosin näistä tappioista aiheutettu, ja pääosin just miehittämättömillä aluksilla on isketty ja upotettu tätä kalustoa. Ja tämä on hyvin haastavaa Venäjälle, koska Venäjä ei pysty lähettämään, lähettämään vahvennuksia isompia alusyksiköitä Turkki, joka hallinnoi Bosporin salmia, niin ei salli sotakaavan maan sotalusten tulemisen Mustalle merelle, jolloin, jolloin tätä Venäjän pitää tulla toimeen sillä kalustolla, mitä siellä on Mustalla merellä. Sen lisäksi, että viime vuoden aikana taisteltiin, taisteltiin maalla ja merellä aika mittavasti, niin Ukraina otti aloitteen myös sitten iskuissa, syvissä iskuissa Venäjän alueelle. Se ei voi käyttää länneltä saatuja pitkän kantaman ohjuksia Venäjän puolelle. Siinä on annettu, annettu lännestä rajoituksia. Niinpä se on ruvennut käyttämään omaa, omaa lennokikalustoaan ja ky ky kykeni viime vuoden aikana iskemaan aina Moskovan myötä jopa kauemmas näillä lennokeilla. Lennokeilla kohteet olivat sotilaskohteita, sotateollisuutta. Välillä tietenkin, välillä tietenkin ni niitä lennokkeita harhautui myös sivilikohteisiin, mutta, mutta siellä ei nyt ei suurempia sivilitappioita tullut. Se, mikä oli merkittävää, että Ukraina iski tänne Venäjän strategisten pommituskonelaivueiden pommutus tukikohtiin, pystyi aiheuttamaan siellä vaurioita ja, ja, ja tappioita, pakotti Venäjän siirtämään strategiset pommituskoneensa tuota Ukrainan läheisyydestä Kuolaan ja tuonne kaukojen suuntaan turvaan turvaan Ukrainan iskuilta. No, mitäs tämä vuosi sitten tulee näyttämään? On mielenkiintoista nähdä, tuleeko tästä ilmasodan, ilmasodan vuosi johtuen siitä, että ensinnäkin nämä Ukrainan lennokkiskut, niin tota, ne näyttää jatkuneen. Tässä tammi-helmikuun aikana Ukraina iski nimenomaan tuonne Venäjän polttoainejalostusta ja öljyjalostumoita vastaan kyöten iskemään aina tuonne Suomenlahden rannalle asti. Sinne iskettiin joitakin viikkoja sitten ja nyt tällä viikolla on tehty uudet iskut. Ilmeisesti kohteena oli tällä kertaa Kronstadin laivastotukikohta, mutta ei välttämättä saatu suurempaa vahinkoa aikaisemmin, joka tapauksessa he pystyivät iskemään jopa lähes 900 kilometrin syvyyteen omalta alueeltaan. Ja tällä, että on isketty ja keskitty näitä iskuja tätä vastaan, niin on selkeästi vaikutuksia, koska Venäjä on ilmoittanut, että maaliskuun ensimmäisestä päivästä eteenpäin, niin kuuden kuukauden ajan Venäjä ei vie ulkomaille polttoainetta, bensiiniä ja muita jalostettuja tuotteita, joka, joka, virallinen syy on se, että, että tuotantolaitoksia huoletaan. No, kyllä ne varmasti huoltoa tarvitsee, kun niihin on isketty. Eli Ukraina on pystynyt vaikuttamaan Venäjän, Venäjän saamiin valuutta näillä iskuillansa. Ja näitä iskuja varmasti tullaan jatkamaan. Venäjä puolestaan niin, niin, kykeni aloittamaan viiveen puolella tehokkaamman ilmaston maahan vaikuttamisen. He eivät Ukrainan ilmatorjunnan takia uskalla toimia Ukrainan ilmatilassa ja Ukrainan miehittämällä alueella, mutta he Venäjällä on mittava määrä vanhaa rautapommikalustoa, kasaa 50, 500, jopa 1000, tonni, 1000 kilon, kilon pommeja, joihin on, sitä, joihin on, asetettu ohjaussivikkeet ja navigointijärjestelmä. Ja, ja näin näin tota, luodulla liitopommeilla, ne niin kyetään iskemään useiden kymmenen kilometrin etäisyydestä, etäisyydeltä aika tarkasti ukrainalaisiin maaleihin. Ja on käytetty paljon nimenomaan su 34 kalustoa näissä iskuissa, eli ammutaan sieltä jopa 50 kilometrin etäisyydeltä Ukrainan maavoimien joukkojen ilmatuuden ulottumattomista ja on käytetty pommittamaan ukrainaisia asemia. Niitä on käytetty Hersonin suunnassa, mutta varsinkin Avdivkan taistelussa tämän vuoden puolella niin ukrainalaisten ilmoitusten mukaan niin, niin ovat pudottaneet satoja, satoja liitopommeja kymmenittäin, kymmenittäin tota päivittäin sen ukrainalaisten asemia. Tämä oli yksi syy, minkä takia ukrainalaiset joutuivat sieltä Afritiikasta luopumaan. No, ovat sitten vastanneet tähän toimeen omilla toimillaan. Viime, viimeisen parin viikon aikana niin Ukraina on oman ilmoituksensa mukaan kyennyt pudottamaan 13 venäläistä Kodetta, kymmenkunta SU-34, ainakin yhden A50 tutkapaikka, komentopaikkakoneen, yhden IL-20 komentopaikkakoneen ja muuta kalustoa. Ja todennäköisesti tähän vaikutukseen on ihan oikeasti päästy, että, että, nämä pudotusluvut ovat ainakin lähellä totuutta, koska venäläisten ilmatoiminta on viime päivinä ollut hyvin, hyvin, vähäistä sillä Afdiikan suunnassa ja näitä liitopommihyökkäyksiä ei juurikaan tehty miten nämä, hommat on, nämä iskut on kyetty teke tekemään, nämä, tai nämä pudotukset on kyetty tekemään. Ihmiset ovat käyttäneet eri arvioiden mukaan NASAMS-kalustoa, nasams, -kalustoa, NASAMS ja ehkä jopa Patriot-kalustoa. Äh, on myös epäilty, että he ovat modifioineet omia S-200 äh, pitkän kantaman ilmatorjuntaohjuksiaan. Joka tapauksessa on viety äh, suorituskykyistä ilmatorjuntaa aivan sen etulinjan tuntumaan. Ja, ja taktiikalla on kyetty aiheuttamaan yllättäviä tappioita venäläisille ja räätetty Venäjän ilmavoimien toimintaa. Toinen mielenkiintoinen asia, mikä tulee tapahtumaan tässä kesän korvilla on se, että, että Ukraina pitäisi saada näitä f 16 hävittäjä käyttöönsä. Eli, eli länsimaiset tukijat ovat luvanneet Ukraana noin 60 F-16. Siellä on lentäjiä ja mekanikkoja ollut jo kuukausikaupalla koulutuksessa. Ja kun nämä koneet saapuvat peliin, niin, niin tota, niillä voi olla merkittävä vaikutus tähän ilmansodankäynnin kulkuun. 60 konetta on vajat puolet siitä, mitä Ukraina on ilmoittanut tarvitsevansa. Heidän oma arvioinsa on, että he tarvitsisivat jopa 200 konetta kyetäkseen kiistämään Venäjän ilmaheruuden ja, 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 ja tota, ottamaan aloitteen ilma, ilmasodassa. Mutta yhdessä kehittyneiden länsimaisten järjestelmien taitavan taktisen käytön, käy, käy, käytön tukemana, niin LF16 voi olla suurikin merkitys siihen, että miten tuossa ilmasodan so, so, sodan käynnissä käy ja, ja voidaanko jatkossa kesän, kesällä, kun, kun, on odotettavissa, että Venäjä lähtee uusiin suurhyökkäyksiin, niin, niin näillä kiistämään Venäjän ilmastomaahantoiminta maahantoiminta Ukrainaisen joukkojen vastaan. Se jää nähtäväksi. Mutta tämä lyhyesti, lyhyesti, siitä, mitä tässä viimeisen kahden vuoden aikana on tapahtunut tuolla, tuolla rintamilla. Ja tosiaan seuraavalla kerralla katsotaan, katsotaan, vähän tarkemmin, että mitä tuolla maarintamalla tai miten etenee. Kiitoksia mielenkiintoista.